Me oltiin sekasin kun tavattiin. Sä nauroit söpösti, vaikin löytänyt avaimia. Joo, me oltiin ikuisia, noin 15 minuuttia, mut yksin heräsin. Luvattiin, et nähdä, jos sä lupasit niin, mut viikoihin on nähnyt ees tekstari. Kuulin, että sulla on paljon meininkiä, mun DDM-lattialla näen sut kiinta. Ihana nähdä ihmisiä, mä en kestä! Kättä yhteen! Sit mennään! Mustat sä mun nimeä vai onko mä vaan joku tyyppi, johon vahingossa ihastutaan, joka aina sinne johon päähän laitetaan? Yksi kaikista vai kaikissa yks? Ja mulla mahdollisuus, honey, näytä sen nyt. Sä et tiedä, kuinka mä oon sua etsinyt. Jos vielä tahdot olla munkaan, niin näytä se, et mä oon sulle se kulta. Nyt olisi aika kuulla, ettei me nähdä muit ja niillekin myötä se, et mä oon sulle se yksi.